Moi. Sanna Marin ja demarit esittävät 6 tunnin työpäivää. Vasemmiston Aino-Kaisa Pekonen komppasi ja halusi, että asiaa kokeillaan. Kokoomuksen Jukka Kopra teki hyvän ehdotuksen. Kokeillaan sitä demareissa niin, että demareiden puoluetoimisto, piiritoimitsijat, demariministerien erkkarit ja valtiosihteerit tuossa kunnaisvaalien alla tekevät 6 tunnin työpäivää. Jos nämä demaripolitrukit saa enemmän aikaiseksi tällä lyhennetyllä työpäivällä, kun saa muiden puolueiden toimitsijat normaalipäivällä, niin minä lupaan, että kokoomus on tällaista uudistusta valmis harkitsemaan. Demareiden puoluekokouksen periaatejulistuksessa esitetään ja nyt luntataan, että sitaatti, ihmisten hyvinvoinnin kannalta tärkeät peruspalvelut tulee toteuttaa julkisena tuotantona. No, ihmisten hyvinvoinnin kannalta tärkeä peruspalvelu on toi ravinnon saanti. Niin onko demarit nyt sitä mieltä, että nykyisten ruokakauppojen tilalle pitää laittaa valtion ruokakaupat? Voitaisiin perustaa esimerkiksi valtion ruokakauppaketju, jonka nimi olisi vaikka valtion leipä ja liha. Ja sitten kasvisvaihtoehtoketju voisi olla esimerkiksi Suomen Itu ja Papu Oy. No tietystikään demarit ei ole tätä mieltä, mutta kannattaisi varmaan miettiä, että ei ihan ideologisessa kiihkossakaan kirjoitettaisi nyt ihan mitä sattuu. Toinen juttu. Hallitus pohtii semmoista lainmuutosta, että kun ihminen uhmaten näitä matkustusrajoituksia menee korkean riskin maahan ja tulee sieltä takaisin ja joutuu pakolliseen 2 viikon karanteeniin, niin häneltä evättäisiin oikeus tartuntatautipäivärahaan. No nyt on sitten perustuslakiasiantuntija apulaisprofessori Rautiainen todennut, että tällainen olisi täysin ristiriidassa oikeusvaltion perusperiaatteiden kanssa ja täysin vieras elementti suomalaisessa yhteiskunnassa. Hei haloo, mä oon aivan eri mieltä. Tietääköhän Rautiainen, että työsopimuslain mukaan voidaan evätä sairausajan palkkaa, jos ihminen on itse tahallaan tai törkeällä tuottamuksella eli huolimattomuudella aiheuttanut sen sairauden. Ja tietääkö Rautiainen, että lähes kaikissa vakuutusehdoissa, oli sitten kyse kotivakuutus, vastuuvakuutus, vapaaehtoinen tapaturmavakuutus, matkustusvakuutus, liikennevakuutus, niin lähes kaikissa vakuutusehdoissa on semmoinen säädös, että jos vakuutettu itse tahallaan tai törkeällä tuottamuksella eli huolimattomuudella aiheuttaa vahingon, niin vakuutuskorvaus voidaan evätä. No mun mielestä se, että ihminen menee vastoin suosituksia tämmöiseen korkean riskin maahan ja joutuu siitä karanteeniin, on verrattavissa täysin tahalliseen tai vähintäänkin törkeän huolimattomaan tekoon. Eli tämä hallituksen aikomus on ihan oikea ja Rautiaisen ylikireät perustuslakitulkinnat sen sijaan ovat elävälle elämälle vieraita. Ei muuta. Moi!